Jaha. Oi, oi. Lähti vähän Christian Kleeniltä lapasesta toi. Kyllä. Samalla kun saadaan nyt katsella Christian Kleenin tekemisiä, niin kerrottakoon sekin, että tuo tilanne, että Kleen ajaa täällä tämän viikonlopun aikana tänään tallin kolmatta autoa, niin noin hommat päättyvät tähän kilpailuun. Ja Kanadan osakilpailu, joka on seuraava vuorossa, niin siellä Christian Kleen tulee jälleen sitten kilpakuljettajaksi ja Vitantonio Liuzzi saa sitten siellä Pohjois-Amerikan osakilpailussa ajaa tallin kolmatta autoa perjantaipäivisin. Ja siitä tallin päällikkö Christian Horner oli eilen illalla vahvistanut, että näin todellakin tulee tapahtumaan. Molemmissa Pohjois-Amerikan kilpailuissako? Mitä suurimmalla todennäköisyydellä? Koska tietysti ilmoilla oli se, että